niin, tervetuloa Topin keittiöön. Nää tuossa taannoin semmosen videon jostakin, että miten uusista perunoista kuoret lähtee helposti. Laitettiin muistaakseni pyyheliinaa ja karkeita sooloja ja sitten vähän ruvettiin huljuttelemaan. No hyvin näytti toimivaa. Ja ehkä toimikin paremmin loppujen lopuksi kuin tämä. No en tiedä, voi olla. Suolalla on aina oma tehonsa. Mutta tässä on kuitenkin semmonen pikavinkki sitten siihen, jos sattuu, että niitä karkeita suoloja ei olekaan. Niin täällä on niin perunoita, mä oon hiukan kastanut näitä. Noin. On kuoret päällä ja multasia ja pistetään sinne. Ja sitten niin, kun mulla ei ole niitä suoloja, niin sit kannattaa niin, mennä sinne isänä autotalliin vaikka ja etsiä sieltä jotain ruuveja tai semmosia. Mulla on tässä ruuveja. Tämmösiä. Pieniä, mutta tehokkaita. Tässä on noin 200 grammaa. Sinne vaan. Noin. Siellä on ruuvit. Ja sitten on mulla muutama kaljapullon korkkikin tuossa. Heitetään näki. Karkeita kun on, niin se tekee hyvää. Ja tälle saa sanoa hyvästit. Tätä me enää tarvi. Se menee sinne. Sitten pistetään bussi kiinni. Oi, ja sitten ei muuta kuin ruvetaan huljuttelemaan. Tämä se tehokasta on. Ja on nopeeta. Ei tarvitse köyhittää pieniä perunoita rapata 15 minuuttia. Huljuttelee vaan vähän aikaa näin ja rouveen joukossa, niin kyllä on tehokasta. Minä söin itse kyllä uudet perunat kuorineet, että muuta kuin putsaa ja pesee ne vaan, niin se on siinä. Jotka ei tykkää syödä kuoria, niin ei muuta kuin arvoa. Oi! Ja mulla on 2 pussia päällekkäin, kun se on pakko, kun nämä on niin rajuja vehkeitä täällä perunoiden joukossa. Sitten vaan bussi auki ja katsotaan mitä täältä löytyy. Täältä löytyy perunoita. Perunat sinne. Pieni huuhtelu. Bravo, kyllä tuli puhtain. Näin. Näettekö? Ihan syötäviä, ihan puhtaita. Pientä on jotain, mutta loput lähtee vielä, jos haluaa huurella lisää. Että semmoista tänään. Ei mitään, palaillaan.